Kasper, petaapa sun sänky. Mä oon nyt varmaan 5 kertaa sanonut samasta asiasta. Etkö sä näe, että mä en nyt todellakaan ehdi? No et sä kyllä kovin kiireiseltä näytä. Äiti, mä meditoin. Me saatiin koulusta läksyksi pitää sellainen 10 minuutin rentoutumishetki. Ja ajattelit sitten suorittaa sen just nyt. No hyvähän se on, että teet läksyt. Mä voin tällä kertaa pedata sun sängyn. Kiitos kun autat. Mitä ihmettä? Kasper, miksi ihmeessä sulla on tyynyn alla sokeria? Kuuliks sä, miksi sulla on sokeria tyynyn alla? Oletko sä kuuro? Mitä sä oikein rageet? Ei tarvitse huutaa. Pitikö teidän meditoida kuulokkeet korvissa? Mä kuuntelin rentoutumismusiikkia. Okei, mutta miksi ihmeessä sulla on sokeria tyynyn alla? No mä ajattelin kokeilla, että jos näkisin sitten oikein makeita unia. Älä vaan sano